Käykääpä ottamassa se seuranta on semmonen kuin Hiltusen Laura. Minä laitan linkin tuohon videon kuvaukseen, niin nämä on mukavia videoita, kalastusaiheisia videoita ja semmoista kaikennäköistä kotitouhua tekee siellä ilmeisesti miehensä kanssa, niin järkyttynyt, onko niin kauhean kokoinen hauki. Oh, kauhia, mikä mötki. Oh, kunnon jytikki. Nyt takaisin puuajia. No joo. Viikon vika. Mitä tuossa oli? Oliko ne havuja? Havuja, mitä ne tuossa oli? Kuka se kerkesi nää? No siinä on havuja vähän. Eikö oo? Siitä ottaa, niin onpahan taas yksi nyssäkkä vähempänä. Yksi nyssäkkä vähempänä, joo. Kolme keikkaa koivuja jo vienyt tuu tehtaalle. Ottaa havuja ja yksi kuorma väliin. Minkälaistahan keliä se meinaa tehdä, kun tuota. Se on varmaan 3 tuntia niin ollut tuolle näkynyt tuo kuu tuolle. Eikö se itsekään tiedä, että minkä keli se haluaa tekaasti. Oho. Sitten tämä vieterit kenttä. Minnehän sen semmonen jääkalla. Onko nämä ei ookka. Jääs. Meikäläisen tuurillas kuitenkin liveen. Kuinka on kakkanen tuo lasi? Edellisellä kuormalla hankasin puhtaaksi tuon. Onhan se siihen keränen jotta, vaan kärsitään nyt. Minä kääntöpaikalle menin, niin katsoin, että nämä on tukkeja vai ei nämä ollut. Tiedä, tässä tuollahin oli niin
Kaksi noita mäntytu. Pitääkö nuo? Eipä niihin yltä. No, on tällä mäntytukkia. Kuihan tuo sarruttuu? Jaa, olis. Minnepä se näyttää tämä meikäläisen aparaatti. Kolmen tunnin päästä tulee tuohon nyt toisen mehtäyhtiön autoja. Niin täältähän jouttaa jo himaa. On se kellokin jo mitä se on. Onko se yhden aikaa se taittaa on. Millä jouttaa nuo kaks mäntitukkia, niin lyyvät tänne. Havukujusek. No mitään merkitystä. Mitään merkitystä kenellekin. No. Tämä on mutkainen kuusi. Jaa, ei. Ei kun jaa. Joo. Mikä se tehtaalla? Onko niillä kuorimalla joku häsmäkkä vai mikä se? Onko niillä huoltoseisokki? Ei ne kyllä ränni eessä oo tuota. Ne yleensä ne roskapentit laittaa siihen. Ränni, että jos sillä kuorima on rempassa, niin kentälle laittavat. On siinä nyt kyllä puuta onneksi. Pärjäävät pyhäaihin. Että ei ole niinkä viime pyhänä, että tota. Pitää vehkeet sammutella ennen aikoja. No, miksi se etu on mennyt? Eikö niin sanottu tyvijynkki tuo? Pannaan siitä lisää noita tyvijynkkiä. Siitähän se tasoittuu. Otetaanpa tuo yksittäinen tuohon. Ei jää tuota ristiin nuo kapuun. Siitä vielä yksi tuonne laittaa. Hui! No! Oli siinä äskettäin semmonen siivoaminen koivukuormalla, herran ja aika minkä näköinen oli se pino pohja, kun siihen oli, minä en tiedä mistä se oli kantanut niitä semmosia silippuja. Oli hirveän näköinen. Tähän meni aikaa, ei vaikka kuin mahalta, kun minä siivoin. No, tuli vähän siivottua ja vähemmäksi näitä pikkunyssäköitä täältä, kun näitä on vähän. Se alkaa nyt olla sillä mallilla tämä savot, että alkaa nämä pinon loppujen keräämis. Muistas vaan jokainen ottaa aina yhden tuota pikku
nyssäkään matkaa ja sitten taattaa vasta jostain täydestä pinousta. No, kuulostaa nyt vähän. No. Kyllä tuossa semmoista jytikkää, että minä saisin tuota nuo kaksi tukkia ongittua. Vähän elävällä on liian syvä. Ei liikaa nosteta, että ne ei luista tuohon kooran päälle, ja ne on sitten nuo riipukkeelle, kun poikki. Ne oli saman numeron puita, niin ne on sama nostaa kyytiin. Kirjoittamaton sääntö, että noita ei. Yksi ja kaksi tukkia ja joskus isompi lanssi, jos on niin. Jos sä oot tätä kourallinen jossa, niin sekin lyö massan sekkaa, siinä ei oo. Siinä ei oo sen kummempaa. Siinä katmahto tällä numerolla muuten loppua. Tuolla oli lisää tukkia, mutta ne oli eri numeroa muistaakseni. Niin minähän saan siitä. Minähän saan siitä lopetuslisä. Lopetuslisä, joo. Kyllä käyvä ihan kahtomassa tuolla, että ei tuolla perällä ollut ne. Jaa, se meni liikaa jo, että sisään tuo tukijalkan ja tosta. Tarvii monen kertaa hyppiä aisan yli vaan. Nyt joo. Mitähän ne tuolla ollut nuo, niin. Mikä se oli? 9754, eikö se oli? Eikö se mahtaa olla tätä 430? Nuo menneet maanomistajalle siinä on tuo privaat. Eikö tämä oli 3535? Tässä tilataan melkein tuohon kärryn perään se paneeli, missä on ne viisi lamppua. Joo, se laitetaan vaan tuohon konemiehet, niin tuossa nimi näkyy. Konemiehet niittaa sitten tuohon. Tuntuu on lapu, että se on yksityisen puite. Tuo pino on yksityinen. Yksityinen ja... Oliko siihen 15 minuuttia? Ei ihan. Ja sitten tuolla tuopino, niin siinä aikaisemmin oli nuo
privaattilaput, mutta ne viime viikolla minä katsoin se, ne repsotti ne laput siinä. Ja nyt niitä ei näy niitä lappuja. Minä ajattelin, onko se tuuli vienyt ne siitä. Niin siksi en ole uskaltanut tuota ottaa. Pitää kysyä huomenna, että tai ainakin tänne päivällä, että selvittävät, että menneekö ne yksityiselle. No, minä olen tuolla, tuolta numerolta vienyt. Silloin itse asiassa nämä on nuo koivut on sitä numeroa, mitä ensimmäisenä ajoivat tähän, kun vein silloin yksityiselle äijälle. Silloin ihan kun alako tämä savota. Niin silloin eka viikolla niin vein sen koko kuorman sinne tuonne kylälle. Niin. Kun minä en tiedä, kun se ilmestynyt tuohon, mitä näytin äsken tuon privaattilapun, niin se nyt on ilmestynyt tuohon se lappu, että onko ne merkannut alun pitää väärin, että se on tuo ei ole tarkoitettukaan privaatiksi, vaan se on ollut tuo. Siinä vavi semmoinen on. Tuonnekin on jäänyt näkyy 3-6 tukkia, 4-6 tukkia tuonne koivujen alle, kun on laitettu. No, meipä nyt pykälä. En ala enää missä tehtäällä oottelemaan, mutta pitää tuossa seuraavalla pinolla pitää tää. Että Nyt jysähti. Pykälä. Noissa puissa ei ole mitään numeroa. Tämä on se pino, missä lukkee se maanomistajan nimi. Niin se osa ovat kerenneet leimata näistä. Osa ovat kerenneet leimata näistä puista ja sitten jälkikäteen isännät ilmoittaa, että no hepä ottaakin tuota. Ei sinne kyllä tässä näe niitä. Se voi olla, että ne on otettu pois ne laput. No pitää ennen kysyä. Täällä kuitenkin vielä on puita, niin ei tämä nyt kaaju tähän pinnaan tämä homma. Tästä siivosin ne helvetti, mikä sotku on. Ja niitä metrin, 1,5 metrin, 2 metrin tumppeja, niin niitä kokkoilin tuossa vaikka kuimmaa. En ilinin jättää niitä tuu. Oli se niin hirveän näköinen, mitä kokkoilin. Niin no niin, 3 kertaan nostin niin kyytiin niitä tuonne sekkaan, niin minä luulen, että niin täys kourallinen oli niin tälleen niitä 2 metrin tumppeja. Ei luonto antanut periksi jättää niitä, se oli se niin kauhean näkö. Minä ajattelin, että minä havuja, kun se ajaa tuohon nyt. Tämä on paikka vissiin, mikä maanantaina pitäisi olla valmis. Niin. Ottaa tuosta. Ui kauhean, kun on liukasta. Ottaa tästä nyt vähemmäksi näitä puita, että se ei ala tuohon mäkkeen tuon koivujen viereen ajamaan. On niin pirummanen homma siitä ottaa. Siinä on ainakin leimapuhi. Piruko on niin matala pino. Ylläkään minä ottamaan, jos minä tähän jätän. On sen verran korkealla tuo nipun laitatte alan maalla. Laitetaan välipuut. Välipuu.
No ei, sehän kyllä jäi aivan... Voipi sanoa, että päin persettä tämä on. Koko vei. No, urkit. En ala enää siirrytä. No. Pitääkö se tuolta reunasta vähän pyyhkäistä tällä mikrokuitun liinalla? Vähän pölyä siellä. Joo. Restart. Sitten tulla aika tasainen. Mistä me saadaan semmonen nätti välipuu siitä, se saattaa jopa näkyä jossain kameran kuvassa. Pannaan siihen. Vieläkö sieltä joku raakku? Roikkuvi, joo. Siellä on kuusen oksia. Vielä yhden kuin maalan tilaa. Onko se ollut kahtaa kyllä, että valehteliko se vaan? Minä en viime yönä ilmasin uudestaan tuon vaakan. Niin se... Pammautetaanpa tuota... Lattuvat tänne päin. No. Numerotahan siinä ei ole muuten yhtä tässä. Tämä siitä tuota vähemmäksi, niin ei ole. Miten tämä tuntuu, että tämä on niinku... Alhaalla mukaan tämä hyttä, mä valehtelen. Valehteleeko mulla silmät tähän akkaan yöstä, mitä on puoli kaksi on kello. No. Oli niinkin tuota, tuossa on numero, niin oli niinkin hurja suunnitelma alun pitää, että minä tuota viisi kuormaa käyn tuota hakemassa täältä, vaan se tuli tieto, että niitä tulleet toisen mehtäyhtiön aatoja, niin unneutin sitten sen ajatuksen. Oh, vähän rannattu.
kun siinä on sitten suuri vaara, että sinä äkkiä joutuu oottelemaan, niin se menee sitten niin myöhään, tai siis aikaiseen aamuun. Siinä on pitkiä, tuossa on pitkiä. No. Minä katson nyt kylmän viileästi, vaan lopetan tuo autosta tuo, mikä on tuo pohja, niin pohja erää tullut. Äskeiselle kuormalle niin laitoin jo yhden lopetuksen, niin se on mukavaa semmoista bonusta. Mukavaa bonusta, kun saavi vähän hynkkyä, ekstra hynkkyä. Pysyy se siinä karkea kuusi, niin sehän ei sitä lähde mihinkin. Vieläkö siellä oli? Piilossa oli tuolla takaa. Mistä tätä sitten aletaan ottamaan, että se ei... Epätasainen toinen pää, että ei onnistu pyöräyttää tässä numeroita. No, nousepa pikkusen. Numeroita valmiiksi tuonne taaksepäin. Siitä paakastaan. Mennään tuonne reo. Tämä on kyllä semmoinen ihmeellinen keveitä puita, harvennuspuita. Vaikka mäntyvoittosta on, niin. Ei kyllä ole hirveän raskaita kourallisia. Tuolla jos muualla mantereen puolella on tämmöisiä kourallisia nostaisi, niin, tai tuon kokoisia kourallisia, niin ei yrittäisikään nostaa harvennuspuita. Oi, miten se tuo? Tuonne, siellä yksi oli. No sinne meni Hans. Sumuako se alkaa lykkäämään? No mikä se tulee savu? Ettekö te tulessa ajelu? Ei se kyllä pitäisi rekenoida ainakaan, kun se jo... Kun vaihdettiin tuuria, niin se silloin rekee. Se varmaan sumuu. No nosturin vepasta, kun se öhisi. Savusti niin mahdollista.
Nostetaanpa ne siitä samalla, kun kerran alettiin tota... En ala kokeilemaan tuota tuolta pois, kun se tuota... Alle ajosuoja on muut. Kyllä kun tuo nosturin webasto se saa puhua, niin kyllä hyvää alta tulevat. Oho, tää oli yksi pitkä. No se käy jäi nyt. Ravolle. Sopikin ne kaikki? Ei sopinut samaan kohdalliseen. Onnistuiko se tasata tuommoinen, kun toisesta päästä tuli otettua kiinni? Eihän se onnistu. Kampea vaan. Ai perskele, minä en muistanut vaihtaa sen niin. Se 14 tonnia taisi olla tuossa. Oliko se? Voi paha henkkari. Se taisi olla joku 14 tonnia tuon auton, niin, tai auton lasku, kun lopetin. Takana oli semmonen yksi pätkä, niin pystyn nyt tuonne reunaan laittamaan, kun se ei just tolopalla kuitenkaan pysynyt siinä. No. Nyt alkoi mietityttämään kyllä tuo painohomma. Tuosta tuo pätkä otetaan. No. Tuo pois. Tuolta vielä vähän tuo. Saapi luvan kelevas ja tuo tuolta nykästä veks. No. No miksi se ei lähes? Otetaan mä tuonne leukka. Kumpi se on pitempi? Tuohan se on pitempi, kun se on iso. Ei se tartus. Kehtaa oikein tätä toloppaa kannan. Jyrsi. Ei se on niin lähellä, että ei se tartu loukka. No ei tuo kovin korkealla ottus. Ja lähtisikö se noin tuosta? Ei. Melko herkällä se siinä on kuitenkin.
kokeilenko minä vielä yhden kerran sitä. Nyt se on tuossa. Ei se onnistu. Olokko. Mitä se sitten kun... Alkaa sijoskele. Tuohan se jonnekin runon väliin tippuu tieltä. Ahaa, hyvä pannattu. Se on sitten kuusi tukkia seassa, kun se sinne nakkaa. Oho. No, mikä se sieltä? Miten se tuollenkaan? Jaa, se oli tuommoinen juurakko sieltä tuolla pujien välissä. Mutta miksi se lähti kouraa pyörittämään? No siinä on toi. Toisen reunaan kanssa pitäisi etutyviä sinne laittaa. Onnistuisiko se näillä puilla? No siellä on taas joku. No, oikean nyt. Oi, tuota ei kestä tuota jydikkää laittaa, kun sillä on tuommoinen oksahanka oli tuolla. Se on nyt tolova ulkopuolelle muut. Nyt ottaa täältä vielä ottaa reilusti ylempää. Kun oli niin matala tämä peilistä katoo, niin se näytti, että se on jo tuo pinon nokka, niin se on tuolla puolessa välin, tai kärryn perään kohdalla, niin siksi jäi vähän tähän, vaan se vähän hämääsi. Niin vähän tykkäsin, että se tuota pikkusen oli niinku laiskan puoleiset liikkeet aikaisemmin, niin minä panin nyt 20 kierrosta lisää työkierrokseen, niin tämä jotenkin paremmin tämä tottelee nyt, että se ei ole semmonen mietti, että isolla puolella ja nyt on no, mitä 760, kun sillä on työkierrokset. Joten alkoi niinku mukavemmin pelaamaan.
No. No isoja vaikutuksia kuin parikymmentä kierrosta, kun laittaa lisää kierroksia, kun se tuota... Se aika paljon enempi tuottaa tuota öljyä. Se riittää sitten vähän jokaiselle liikkeelle tuota paremmin tuo öljy. Mutta se tuo lyö tuonne nipun kylykkeen. Saas tasaiseksi vain tuon kourallisen. Eikö vaakatasso on siis? Se on vähän turha alkaa lyömään nippua, jos se on niinkö näin. Ja tästä vaan vejät suoraan tuonne, niin se jääpi niinkö näin. Pystyy se nippu. No nyt siinä on päät tuossa tasallaan, mutta jos se niin ajattelee, että se ottaa tuosta, niin kääntää, pyssäyttää, vähän pyssäyttää, tuossa niin pyssäyttää. Ei tietenkään niin pyssäyttää sitä liikettä, mutta käyttää niin kääntöä vähän stopissa, että se nousee niin vaakatassa. Ja samalla laskee vähän pääpuomia alaspäin, että se menee niin vaakatassoon sitten tämä. Se on vähän vaikea näyttää se tässä. Tuota, hiastuksena tehdä. Mutta pikkusen niin käännellä hiastaa ja sitten vähän ennen kuin puun päät osuu nipun kylkeen, niin nostopuomilla laskee. Ja noin. Hiastus ja sitten vähän puomilla alaspäin. Nämä ei ole isoja liikkeitä, mutta se saapi sitten vaakatassoon tuon kourallisen, niin ne on kaikki puut on sitten tuota nipun kylkeä vasta, eikä vain tuosta ylälaijasta. Sillä se onnistuu, kun moni sanoo, että kun varttinippu ei onnistu tasata, tai jotkut sanoo, ei moni vaan, että jotkut sanoo, että varttinippu ei onnistu tasata, mutta kyllä se onnistuu tuolleen tekee, että sen vähän niinku puolettaa sen liikkeen, kääntöliikkeen, että se lähtee heilumaan se nippu ja samalla vähän nostopuomilla alaspäin ja sitten jatkaa sitä kääntämistä, niin se osuu tuota vaakatasossa sitten nivun kylkeen, niin silloin onnistuu varttinippuun tasata. Miten minä tämän laitan, kun on tuo oksa tuossa. Käytetään täällä turha liike. Tuonne tuohon. No lennän nyt pois. Käytetään täällä. Ja se tippui toinenkin tuu. Sää menee mulla kuntoiluksi, jos minä niitä alan käsin tuolta kantelen. No, siitä lähti toinenkin matkassa. Semmosia pikkujutskia. Mutta edelleenkin jokainen tyylillään. Emme tuo, on se varmaan yleinen tyyli tuo. En minä tuo, ei sitten tuo oikein muuten edes tehdäkään tietenkin. Tieten, jos kahdella vauhdilla paukasee, niin silloinhan se menee, mutta sen tietää, se on vaan nosturille kovempi homma kuin vaihdetään. Tuossa tavallaan tuu niin lyönti, että se on enempi työntämistä nippua vasten kuin lyömistä. Otetaan tuosta, kun siinä on pohjapuut, niin ne on varmasti toinen pää on epätasainen tuossa. Voi Jeesus. Lyömme nuo vielä tasalle. No. Monesti paremmin menee kassaan takaisin, kun kourallisella työntää niitä. Niitä on vähän massaa tuota. Ja tämä minä vaakasinkin.
Se tuo, eikö jaa, se on vaan tommonen pitkä sääppä. Tän kaa mulla käyvä kahtoon, kun mulla nyt mietityttää se, että... On mitä on. Tuolta nuo kuiten. No, tää on vielä se kuiten niin jääpi yksin. No ei se haittaa, vaikka olisi jäänyt kyllä koe. Yläpä nyt... Nyt ei kestä, että se ei purkauduttu. Missä ne nämä numeron koivut, kun ne oli tuo? Ei ole edes saanut vauhtia, että se olisi lentänyt. Ja väärin oli kourassa vielä kaiken hyvän lisäksi. Nääpä tuota... Käyn tutkimassa ennen kuin alan hutkimaan. Ja nostaa samalla tuo hanskan, kun se on tuolla... Oi! Tää hanskat, no näkyy molemmat tippu. On vähän semmonen kalsia, katohan kun koneen mies on peittänyt paperittu. Siitä mennään, joo. Oh. Nyt mulla tippui tämä purkki, kun silläkin tuolla piilossa. En minä enää kourallisen laitare se olokka. Oi, purkkaattuu tuo pin. Jäi vähän pyys otetaan täältä, niin se ei ole niin painautus. Siitä ja... Oi. Noin nostetaan ja ylettimellä työnnetään, että se vähän niinku kallistaa poispäin, niin se ei... painata tuota... laittaa tuosta. Siin se saavi olla. Saavi ollu. Silviis, jätetäänpä tuo pinompaa kuitenkin semmoseksi, että se tuota ei aiheuta mielipahaa konekuskille, että on käyty sotkemassa. No. Sen minä tiiän, jos minä yritän tuonne rinttuukseen laittaa, niin se pyörii. Onko tuolla sen verran? Pannaan tuu. Katoin, se tuosta lähtee tuota pyörimään, kun minä ne tuohon laitan. Pannaan tuonne päälle. Noin. Siinä oli semmonen lattus, sitä ei laiteta pinnoihin.
Mikä tämä on? Siinä on samallaan. Laitetaan molemmat. Kerran otettiin jo tullut. No. Mikä siellä on? No. Kaksi kertaa lonksaus kuulun. Sillähän se on. Sillähän se on okei. Okay. Totta se on tuota, missä mulla on näytty. Pyyhkästäänpä ylöspäin, on sillä mikki päällä. Mulla oli silloin tuurinvaihto hommaa, kun ajoin sillä Amarokilla. Niin justiinsa sai se appalakki homma sanottua, mikä pitikin sanoa. Niin ylläripylläri, niin tupettajalla loppu virta mikrofonista. Tää oli loppun. Niin, toisella puolella on kettingi. Okei, minä olen äsken kahtoa, niin kun otin ne hanskat. Niin, ylläri pylläri. Mikistä tosiaan virta oli loppunut. Niin. Ei siinä nyt ollut oikeastaan mitään tähellistä. Muuta kuin sitä appalakista vaan sanoin, että asiallista raattia ja mitään kai. Niin on samasta se tullakin siinä videolla. Ja sitten, että saapi moni meikäläinen lähteä kokeilemaan, että pärjääkö siinä. No, tämä ei paljosta ollut kiinni. Että moniko meistä pärjää siellä, jos lähtis kokeilemaan. Se on sen verran eri kulttuuri siellä, renkkahomma ja se kalusto. Sen enempää siitä ei oikeastaan jäänyt. Tälleen niinkö pähkinänkuoressa sanomatta. Kerrankin niin päin oli. Sehän on. On monesti, että se jäävi. Katohon jäätö. No, se kuitenkin. Apupankompa. Niin, monesti niistä jäävi sitten hirmuisesti sanottava. Tai niinkö, ettei kuulu, kun jotta asiaa höpöttää, niin loppuu virta. No nyt ei paljon jää. Taas, nyt siinä taas pallaa muutama let it be. Noin. Yhdeksän nolla kaksi yhdeksän. Siis heitän 5-4. Nuoko vielä muistas tuolla jäällä? Jäällä ajassa. Ja nämä pois tästä, koska tää on, oho, homma tonne semmoset, ne kiveisku suojattu, muovittu. No niin, lähetän mä tuota. Lasettama. Oliko mulla taakot? Oho, mulla taakot. Siinä ei oo enää isosta pinosta paljon jäljellä.
nyt te tuli nämä tänään tai eilen tänään ajoin niitä tukkia, niin nuo näköosalle tuosta. Olis pitänyt melkein mennessä ottaa. No. Hyvähän se nyt te on. Hyvähän se on nyt niitä sanoa. Perkele, mä jätinkin minä vähän liikaa. Ei alkanut lyömään tyhjää. Mä menin niin pirun liukkaaksi nämä raat, jotka on päivällä ollut lussan puolella. Ja se polkeutuu niin liukkaaksi tuo. Tai se on märkähän se on päivä ja se nyt on jäätynyt ja pakkasen aikaa ajettu tästä muutaman kurman. Niin, kuin mä otin jäsen kärry vai? Ei, se on 41 tonni. Ihan soppelikuor. Miten ne, oho, nyt meni lukkoon. Eikö se on täältä on harvennettu jo aikaisemmin? Joo, ei täällä enää oo. No, että kuinka kauas se on tänne päin tuosta se harvennus. Se taitaa olla enemmän syvyyttä tuonne kuin leveyttä. Ainakin eilen. Tai kävin minä eilittäin tuolla, tai edellisenä yönä, niin. Melko kaukana oli ne valot tuolla. Täällä ei loppuunsa hirveästi ole puuta siis. Enää jäljellä. Tuo mitä nyt ajaa tietysti, niin tuo jo. Ei. Tuleeko ne ennästä tai 10 kuormaa tulla? Mitä täällä on? Niin no joo, tässä on vielä joo. Siinä on taas niin penkasta niin pyörähtänyt tuommoinen kiven jytikkä. No ei niitä nyt loppuunsa hirveästi ole. Tässäkään on näitä koivuja ole. Joka näyttää älyttömältä pinolta, kun se on tuossa maavallin päällä, niin mitä minä sanoisin? Ei siinä, ei ole täältä, ei ole 3 kuuroa. 8 nippua. Tämä on liukas kanssa tämä myötä. Heti menee vetoset sutti. Tuossa se kans hommaa tuon vaihelaatikon hittauven, kun pitäisi isompaa vaihetta saada, että saapi tuot. Vaihteella niinku piolle renkaan, niin. Se kerkeä siinä suttaamisvaiheessa kiihtyä se vauhti on niin isoksi, että se ei vaikka vaan ne kaksi vaihetta isommalle, niin se on siltikin niin liian pieni se vaihe. Ja kun se vaihe on päällä, menee päälle se kaksi pykälää isompi vaihe, niin se taas alkaa suttaamaan sen vaihteen varassa, että se ei ala niinku pyörimään se rengas. Sitä minä yritin tehdäkin siinä, kun minä laskettelin sitä mäkkää silloin tönkkinä alas. Niin, ei kerki. Ei kaasu reagoi hittaasti. Vaihteet vaihtuu hittaasti, niin se vaan meni pulukkana. Ei sille ollut mitään tehdä. Kaasua käytin pohjassa, niin se on niinku kuminauhaan venyttä sitten. Tottunut, niin koska Kanianlahin viimeksi ajanut, niin pikkusen lipasit kaasua, niin se otti kauheat kierrokset. Monesti kun se lähti tönkkinä menemään, niin koska niin laikko ajoi vaikka jolla kakkosella vaikka laski tuommoista liukasta myötästä alas. Ja kun kuuli, että se alkaa suttaamaan, niin sitä ei tarvinnut kuin ihan vain noin käyttää kaasulla. Niin se heti otti kierroksi, että se lähti vetorengas pyörimään ja sitten heti jarrulla kiinni
kiinni, että se tuota sitten jarrun varassa. No tällä ei kerki. Moni voi luulla, että se on, että en tuo nyt iso homma on, kyllä se vain on tuota, se on aika tärkeä juttu. Mitä teet, kun vetoset on sutissa ja jarrulla yrität mennä jalkajarrulla, niin se sitten suttaa etuakseli. Etuakselihan menee herkemmin sitten tönkkiin, kun vetorenkaat on vaihteen varassa niin sutissa. Tai vaihelaatikko pitää vetorenkaata sutissa. Eli sulla tavallaan niin vetorenkaat on pois pelistä sinne jarrutustilanteessa. Sä et pysty niin itse hallittamaan sitä niiden jarruttamista. Sitten alat jalkajarrulla jarruttamaan, niin se ensimmäisenä etusia alkaa lyömään suttiin, niin sitten häviää ohjattavuus, niin kuin kävi siinä kun minä laskin sieltä pinolta alas, niin siinä hävisi niin kuin ohjattavuus sen takia, kun en saanut vetosia pyörimään, että saan koko junaa sitten niin kuin jalkajarrulle. Se vain meni. Ja vaihetta en kerennyt vaihtaa isommalle, kun vaihetta, mutta se meni vasta sitten päälle siellä, kun minä alhaalla rupesin niin naureskelemaan, että tuota, olipa livakka alastulo. Mä siinä hetki olisi kaasulla kerennyt, tai kaasu olisi kerennyt reagoida siihen minun polokasuun, että se saapi vetorenkaat pyörimään, niin mä olisin saanut koko yhdistelmän jarrulle, niin mulla olisi ollut ohjaus. Mutta kun vetorenkaat tuli vaihelaatikon varassa sutissa, niin minkä teet, se etusia alkaa suttaamaan niin hittassa vauhdissa, kun ei apsitkaan reagoinut. Täältä rupesi pöllyttää. Käytä jotta vesi tuhnua, vai eikö sun muu se taittaa? En tiedä, selitinkö ymmärrettävästi. Ja selitinkö oikein? Jos ymmärsitte, niin selitinkö oikein? Kun se on semmonen homma, että sä nyt tää niinkö, oi saatana, minä en ois kirjoittanut. En oo ees kirjoittanut. Oi, meni 2 kilometriä tunnissa yli nopeutta. Miten mulla oli niitä puita? 954-7 oli auton pohja, niin oli. Oi, persetti, mullahan on vielä edellisetkin kuormat täällä. Please. Haen nuo vottinumerot. Ei varmaan hai. Ei. On se kyllä jännä, että se ei. Se joskus hakkee ja joskus ei. Mikä siinä on ensimmäinen? 4 kuutiota ensimmäisessä. Tuolla on 100. Alaku on 1192. 9757. Ok. Paljonko tuossa on 26 mottia? Se on tuu. Roskus. Välillä kuitenkin kahta, että ei ajaudu niin sanotusti ulapalle tuonne. 9756. Lossa. 1192. 9
7, se on varmaan 5-7, kun nämä on numerojärjestyksessä. 5-6, 5-5. Eikö niin 5-7 oli tuo ensimmäinen, joo. No nyt. Nyt pääsee rakentelemaan uutta kuorua. Ei me mitään aleta nyt lanssa ja ehtimään, kun ajomääräykset. Onko nämä numerojärjestyksessä? Eli 957. Mikä se oli se numero? Tuo, se on tuo viimeinen tuolla. Miten se mukaan näyttää, että kuusi tuu? Ei, kun ne oli siellä Leviikillä nämä kuusi tukit. Joo, ei. Ei kyllä, siinä ei siinä mitään tuota. Minä paan sen. Levompi se nyt on perua. No, laitetaan valmiiksi. Ne on 12 mottia. Auto on se. Quittodata. Slutcher on tuolla. Minä opan ykkösen siihen. Ja 26 kilometriä ja minähän on. Nyt on noin, niin pannaan 03. 0300. Elikkä missä se oli se numero? Tuolla 9. Sitten se toinen on se, mikä 9029 tuo. GA Gallering, elikkä harvennus. Ja siitä pannaan noin ja kärry on 32, pannaan 35 mottia. Pannaan inven, siihen jäi vielä, ei siinä ihan kahta kuormaa ole, minä panen tuohon. Koneenmies ei ole näkyy tehnyt ihan täysin tuota. Paljonko minä siihen päälle nostin? Pannaan koloon, ei sillä ole mitään väliä. 35 ja pannaan 16 ja 16. 26. Okei. Okay. Sitten minä löysin täältä niin hieno systeemi, että kun tuolta ruksaa tuon jomman kumman noista. Mikä on 5. Niin se piirtää sen kartan, että onko se mennyt oikein. Mutta se on nyt valittuna tämä toinen erä, niin se näyttää vaan, että missä se on täällä kuormassa ja sitten motit sille. Aupryyt, eli ei tehdä mitään sille. Mun ja siitä ruksi pois. Joko se näyttäisi vihreätä palakkia. Ihan korva kuulolla on. Mä lähdin tuolta ajamaan, että mitä rannasta vain. Otin tuon vauhin tuohon. 4 kilometriä ja siinäpä se on pysynytkin sitten. Ei oo hirmu rosentit tuota ekosupportissa, eli 32 rosenttia.
Eikä te tämmöisessä ajossa olekaan. Kiihytetään ja jarrutetaan. Mullahan muuten oli johtaja jätti nisun mulle tänne, niin mulla on vielä pikku siivu. Onkohan tämä kuivun? Ei ole ihan kokonaan kuivu. Tahtaa olla tähän paperipussissa, niin tämä paperipussejahan ne onnittelohuoltoasemilla, niin se ei tarvitse pitkään olla tuossa pussissa, niin menee kivikovaksi nuo pullat, kun ne kuivuu. Niin ja se on sama kuin itsekin, kun joskus tuolta kun ostan ruokakaupasta, niin pullia, niitä irtomunkkeja ja viinereitä, niin monestikään hedelmäosastolta hakemassa se muovipussi. Nyt se on vihreä. Onkohan mulla akku punaisella? No, peili ylös. On. Punaisella on akku. Mä muistaakseni 10%, kun se on, niin se silloin pilipattaa vähän akku. No, sumua ne pukka. Hyi helvetti, mantelin lastuja. Minä en tykkää mantelista. Vai ei voinut kieltäytyä ilmaiseksi saavipullan. Varmaan se joku taka-ajatus on, niin sitä aina sanotaan, että ei se muuten pullaa osta. Ihan sama kuka on kyseessä, niin mitä hänellä nyt on mielessä, kun se pullaa tarjoaa. Ei se enää isommin paukahtele ja rasahtele jää kuin ai. Se oli se eka viikon oli sitä jytkettä ja pauketta, kun ajoi ja ikkunaa piti auki. Onko se vaan korva tottunut siihen? Ei siihen kyllä, ne kyllä kuulu silloin ihan selvästi. Onhan se selvä asia, niin se on kuitenkin semmoista niin miten se sanoo, elävää materiaalia tämä, että sehän on hakkoo paikkansa niin kuin päätalon herkon uuni Kallioniemessä. Polanen rasahtelee vaan tai noita jäät vaan paakahtelee rattaa alla tuossa, mitkä on nyt päivän eilisen jäljiltä jäätynyt tuohon pinta. Ei näy tehastakaan, sen verran on sakkea utu. Eipä siinä, minä palautan vähäksi aikaa tuota eläinpuiston koulumaan, niin tuota niin ollaan iänessä.